No niin, eletään jännittäviä aikoja. Nimittäin koulut on tänään alkaneet. Eletään torstai-päivää, kun tätä nauhoitusta tehdään. Ja tänään Nurmijärvi TV:ssä puhutaan koulujen alkamisesta. Tervetuloa mukaan asiantuntijamme sivistysjohtaja Tiina Hirvonen, aluerehtori Tiina Nordgren ja rehtori Tuomas Nyberg. Näin. Eli tosiaan tänä aamuna on koulut juuri auenneet ja jännitystä on varmasti ollut ilmassa. Miten ensimmäinen aamu on, Tuomas, teillä sujunut? Joo, kiitos Outi. Ihan mukavasti on sujunut ensimmäinen aamu. Että on jännästi niin kuin samanlainen tunnelma kuin silloin, kun koulu aloitetaan syksyllä. On sitä aika monta kertaa ollut aloittamassa. Ja tietenkin lapset on iloisia siitä, että ja aikuisetkin, että sosiaaliset kontaktit palaa niin kuin lähemmäs sitä normaalia, mitä ne on ollut, ja tämä on niin kuin ilonaihe. Mutta sitten samalla niin kyllä mä ainakin aistin tuossa semmoista niin kuin keskittyneisyyttä enemmän kuin, niin kuin tavallisena kouluaamuna. Että kyllä, mutta se on hyvä merkki, että sehän tarkoittaa vain sitä, että me otetaan niin kuin tosissaan tämä ohjeistukset, mitä meille on tullut. Kolmas juttu tietysti on nyt se, että nythän on aikaista sanoa, että nyt on päivä ykkönen tätä uutta mallia, että miten meidän jokaisen koulun omat ratkaisut toimii, niin selviää vähitellen, mutta suunnitelmia on ainakin tehty huolelle, eli ihan ollaan niin kuin hyvällä mielellä aloittamassa koulua. Kiva kuulla. Tätä aamua on edeltäneet tosiaan työntäyteiset pari viikkoa, kun on valmistauduttu tähän. Tiina N., miten se valmistautuminen on sujunut? Miten te olette selvinnyt? Onko vuorokauden tunnit riittäneet, kun te olette koulua pistäneet kuntoon? No kyllä vuorokauden tunnit on riittäneet, mutta kyllä pitkiä työpäiviä ollaan tehty. Että itse aluerehtorina toimiessani niin olen istunut aika monta työtuntia tuolla koulutuspalveluiden johtotiimissä valmistelemassa tätä kouluun tuloa, laatimassa ohjeita ja miettimässä linjauksia ja kuntakohtaisia ohjeita ja sääntöjä ja sitten myös tiedotteita olen ollut laatimassa mukana. Eli aluerehtorin näkökulmasta niin sitä työtä on lisääntynyt ja tullut paljon, paljon enemmän kuin normaalisti. Ja sitten tietenkin tässä on itsellä myös tämä oma koulu johdettavana, niin kyllä täytyy sanoa, että työpäivillä on ollut pituutta. Huhhuh, kuulostaa kyllä aika rankalta ja kiitos, että olette jaksaneet ja koulu on saatu hyvin käyntiin. No miten nyt käytännössä huolehditaan oppilaiden ja opettajien terveydestä siellä kouluissa? Mitkä olisi kolme tärkeintä juttua, jotka on nyt syytä tuoda esiin ja muistuttaa mieliin? Tuomas. Joo, mä sanon nyt ihan ensin sen, että siis tämä nyt tämmöistä niin kuin virusta vastaan suojautuminen, niin se ei tietysti, me ollaan niin kuin hyviä järjestämään niin kuin psyykkistä ja sosiaalista ja tästä emotionaalista turvallisuutta kouluun. Siihen meidät on koulutettu ja se me osataan, mutta tämä on meille nyt ihan uudenlainen niin kuin tilanne kaikille. Ja koska tämä ei ole sitä meidän niin kuin ominta aluetta, niin silloin oikea tapa on se, että mahdollisimman hyvin noudatetaan näitä ohjeita, mitä meillä on eri puolilta tullut, ja seurataan niitä mahdollisimman hyvin. Eli kolme pointtia lyhyesti olisi se, että ryhmät pidetään erillään. Se on haastava, mutta se saadaan tehtyä. Hygieniaa parannetaan, eli muistetaan käsihommat ja yskiminen ja kaikki entistä paremmin. Ja kolmas on sitten se, että töihin henkilökunta ei tule kipeänä vähänkään, eikä oppilaat tule kipeänä kouluun. Eli näillä kolmella me mennään, ja täällä meidän rooli on se, että me vähennetään sitä mahdollisuutta viruksen leviämiseen, että kuitenkin meidän päätyö on opetus ja kasvatus, sitä me tehdään, mutta nyt me tehdään näillä reunaehdoilla. Eli näin se menee. Kiitos, nämä on hyvät pointit muistaa. No, nämä haastavimmat järjestelyt on varmaan liittyneet ruokailuun, koulukuljetuksiin ja sitten just tähän etäisyyden pitämiseen. Onko näihin löytynyt yhtenäisiä käytäntöjä, joita voitaisiin koko kunnan alueella soveltaa, vai onko jouduttu ihan koulukohtaisesti etsimään ratkaisuja? Miten sanot, Tiina H.? Koululle on annettu yleiset ohjeet näihin liittyen, mutta jokainen koulu on sitten niiden yleisten ohjeistusten perusteella tehneet omat ratkaisunsa, mikä heille sopii heidän tiloihinsa,
ruokailussa on monentyyppistä ratkaisua, on luokkaruokailua, ruokaillaan ruokasalissa väljästi. Samoin on pyritty joissain tilanteissa sit hakemaan lisätiloja, että saadaan väljyyttä lisää. Koulukuljetusten osalta tietysti meillä on noin 1600 oppilasta koulukuljetuksista. Sitä on jouduttu pohtimaan, mitkä on ne keinot, millä me saataisiin sinne lisää väljyyttä. Onneksi on saatu takaisin koulukyytejä myös noiden julkisen liikenteen puolelle, niitä vuoroja, jotka on koululaisille suunnattuja vuoroja. Ja sen lisäksi vedottiin huoltajiin, että jos on mahdollista, että he kuljettaisivat, niin heille maksettaisiin saattoavustusta. Ja onneksi tähänkin on tartuttu mukaan. Eli tämän hetken arvion mukaan kuitenkin siellä on useampia satoja lapsia vähemmän niissä koulukuljetuksissa kuin normaalisti. Tämä on hyvä kuulla. No, jos jostain nyt vielä on tarvetta saada lisätietoa, niin mistä vanhemmat tai koululaiset voisivat saada tietoa tai mistä voisi kysyä mieltä askarruttavista asioista, Tiina H. Joo, meillä on tosi erinomaisesti hoidettu tiedotusta Wilman kautta sekä meidän yleistä tiedotusta että sitten koulukohtaista tiedotusta, eli sieltä Wilman tiedotteista löytyy tietoa. Sen lisäksi ne yleiset tiedotteet on viety kunnan kotisivuille, sieltä voi tarkistella niitä asioita, että pyritään, niin kuin, että monesta kohteesta löytyisi sitä tietoa. Se on hyvä tietää. No, tämä on ollut melkoinen kevät monella tavalla etäopetuksen osalta. Mitä tämä kevät on opettajille opettanut ja onko mahdollisesti tullut jotain uusia ideoita ja voisiko tätä etäopetusta myöskin hyödyntää jollain tavalla sitten jatkossa, Tiina N? Tätä pitäisi varmaan kysyä opettajilta itse, kun olen tässä lähiopetuksessa ollut, niin työ ei sillä tavalla ole muuttunut, mutta se mitä olen etäopettajien työstä ymmärtänyt ja tekemisestä, niin kyllähän tästä paljon on otettu semmoista digiloikkaa, eli on otettu käyttöön ja opittu käyttämään erilaisia sähköisiä menetelmiä ja uusia työvälineitä, että varmaan niiden kanssa ollaan kyllä jatkossa paljon notkeampia ihan koulun aikuistenkin puolelta, ja toki oppilaatkin ovat sitten jo näissä asioissa etevämpiä. Ja olen kuullut opettajien puhuvan sitä, että nyt niin kuin nämä asiat, tämä digiasiat otetaan jatkossa varmasti niin kuin ihan jo normaalistikin käyttöön entistä enemmän. Semmoista kohtaamisen tärkeyttä, että nyt on kuitenkin korostettu sitä, että kukaan ei putoaisi joukosta ja kaikista pidetään huolta, niin sen niin kuin tärkeäksi nostaminen on tässä vielä tullut niin kuin ihan päivän selväksi kaikille. Ja sitten vielä ajatellen sitä etätyön mahdollisuutta jatkossa, näen sen mahdolliseksi kyllä. Ehkä opettajan työn näkökulmasta toivoisin kuitenkin, että yksi ja sama opettaja ei joutuisi tekemään sitä lähityötä sekä etätyötä. Se on kuormittavaa ihan kumpainenkin ja niiden kahden niin kuin samanaikainen tekeminen yhden opettajan toimesta, niin se on aika mahdottomuus. Näin se varmasti just on ja uskon, että tämä etäopetuksen aika on myös paljon vanhemmille avannut silmiä siitä, että miten haastavaa opettajan työ oikeasti on. 2 viikkoa on aika lyhyt aika nyt kesälomaan jäljellä, niin mihin asioihin tässä loppukevään aikana nyt opetuksessa keskitytään, Tuomas? Joo, kiitos. Tämä argumentti on paljon ollut pinnalla, että mitä 2 viikossa oppii ja muuta. Ja mä kääntäisin tämän nyt vähän toisinpäin, että oppiminen ei ole niin kuin tämmöinen akti, joka tapahtuu hetkessä, vaan siinä on prosessista kyse. Ja nyt viimeisen 2 viikon aikana niin meillä on hyvä mahdollisuus katsoa, opettajat on varmasti hyvin kiinnostuneet siitä, että mitä nyt etäjakson aikana on opittu ja millaista aukkoa siinä on mahdollisesti jäänyt. Vaikka me ei pystytä kaikkea paikkaamaan heti, niin me ollaan kuitenkin syksyllä paljon valmiimpia sitten aloittamaan koulu ja ollaan tietoisempia tässä. Toinen juttu on se, että etäopetusjaksosta selvittiin kyllä hyvin, mutta osoittautui, että joitain juttuja on tosi vaikea opettaa niin kuin etänä. Niin nyt on tietysti joustavasti viimeisellä 2 viikolla mahdollisuus tarttua niihin sitten enemmän, että jos jotain on jäänyt pitämättä, niin nyt kannattaa keskittyä siihen. 3. ja tämä on mun mielestä nyt kuitenkin sitten ihmisenä olemisen ja lasten kannalta tärkein on nyt se, että saadaan mukava ja hyvä loppu, konkreettinen päätös tälle kouluvuodelle.
Ja siitä syystä niin on hyvä, että nyt ollaan koulussa ja tehdään nyt näiden ohjeiden mukaan hommat ja sitten niin opettajakaan viimeisenä lauantaina todistukset ja päästään hyvillä mielin kesälomille. Tässä nämä tärkeimmät. Hyvä. Otetaan vielä loppuun kierros. Minkälaisia terveisiä teillä olisi nurmijärveläisille ja vanhemmille ja opiskelijoille, koululaisille tässä kevään loppua kohden? Tiina H., jos sä vaikka aloitat. Joo, mä haluan kiittää huoltajia, että te olette olleet tukemassa tätä etäopetushommaa ja saatu vietyä sitä hienosti eteenpäin tässä tilanteessa, mikä on meille kaikille ollut haastava tilanne. Ja oppilaille lämpimästi tervetuloa kouluun. Nautitaan kuitenkin tästä 2 viikosta, vaikka on poikkeusjärjestelyt. Ja henkilökunnalle kiitos erinomaisesta työstä tässä haastavassa tilanteessa. Jatketaanko Tiina N:llä seuraavaksi? Ole hyvä. Voidaan jatkaa, mutta kyllä Tiina H. vei varpaat suustani, eli ihan samoja sanoja ja terveisiä haluaisin lähettää, että erityisesti sinne huoltajille ja kotiväelle. Siellä on ollut monessa paikassa myös muut kuin pelkät huoltajat, isosiskot ja veljetkin auttamassa koululaisia, pieniä koululaisia niissä koulutehtävissä, että sinne erityisen lämpimät kiitokset yhteistyöstä, että olette tehneet huikeaa hommaa ja myös oppilaat on tehnyt niin kuin oman osansa valtavan hienosti. Joillekin, vaikka ei ehkä pitäisi sanoa, niin etäopetus on saattanut jopa sopia, että joillekin on ollut vaikeaa tulla ehkä kouluun ja nyt on huomattu, että siellä kotonakin ne hommat sujuu, jos siellä sitten on vanhemmat olleet tukemassa ja auttamassa. Ja kyllä lisäksi haluaisin sitten kiittää ja lähettää lämpimät terveiset kunnan opettajille, ohjaajille ja kaikille siivous- ja keittiöhenkilökunnan väelle, kaikille, jotka on näissä poikkeusoloissa joutuneet tekemään ihan hurjan ja valtaisan työn. Et hienosti on selvitty ja uskon, että hyvällä yhteistyöllä selvitään näistä viimeisistäkin koulupäivistä. Ja sitten Tuomas varmaan yhtyy näihin kiitoksiin, mutta mitä kyllä muuta sulla on mielessä? Eipä paljon muuta. Hyvää kesää, tsemppiä kaikille kuntalaisille, että perheet on varmasti ollut tiukilla tässä, samoin kuin opettajat ja oppilaatkin, mutta kun on tähän saakka päästy, niin kyllä me mennään loppuun saakka. Eipä tämän kummempaa. Hyvä. Kiitokset ja tsempit meiltä kaikille ja kiitos teille asiantuntijat tästä haastattelusta ja ensi viikolla taas Nurmijärvi TV uusin aihein. Kiitos paljon. Moi moi. Moi moi.